ehkä toinenkin miljardi kiveä. Siinä on itse lentokonekota, eli tommonen puolenhiirestä tehty perinteisen kodan muotoinen. Täällä äkkiä nokipannukahvit keittelee ja hätätapauksessa jopa vaikka yöpyykin. Ja yksi paikka, mikä täällä on pakko hyödyntää, on tonne alas, kun menee puron varteen, niin siellä on älyttömän kirkasta vettä. Käydään kattoo. Oniaiset. Siinä se on tunturipurojen raikkautta. Se tulee jostain sieltä maa-uumenista ja kun katsoo tuonne ylöspäin, niin siinä on sitä maata, mistä tulla. On kirkasta ja on kylmää. Mä rupean maistelemaan.